Morjesta. Mites pystyy välttämään, ettei talvella sadaa lunta? Sellainen teet hankkii uuden mönkiä ja uuden lumityökaluston, niin ei varmasti sadaa lunta sitten tulevana talvena. Täällä on taas volkkari kimpussa, kun me tos noin, kun ollut kovia pakkasia, niin käynnisteli auto aamulla, niin eihän se, kun se ihan vaivalloisesti muutama kerran pyöräytti ja sitten se oli akku tyhjä ja sitten rupesin lataamaan akkuun, niin se heti kohta sanoi, että se akku on täys ja sen verran se kuitenkin otti virtaa, että mie sai sen hikiseen käyntiin ja talliin ja sitten otin ton suojakannen pois, niin tuo on niinku 10/17, että se on semmoinen 8,5 vuotta vanha AGM-akku. Periaatteessa noiden käyttöikä saattaa olla vaikka 10 vuotta, mutta tuo on näköjään kuollut, kun se on lämmennyt tässä tallissa, niin se silti, niin kun se lataa sen täyteen, niin jännite näyttää semmoista 13 volttia, että se ei nouse sen korkeammalle. Kävin sitten hakemassa tosta, tässä Lappeenrannassa on paikallinen pitkän linjan tuommoinen akkuarkka, niin sieltä tällaisen AGM-akun tilalle pitäisi olla tuo sopiva 70 ampeerituntinen ja noin. Niin mie en nyt tiedä sitten, että miten näissä volkkareissa niin ei ole tarvinnut vaihtaa, että meneekö tää sitten ihan juntturaa, kun me otan ton pois ja noin, mutta minulla on kuitenkin sitten tuo X-tuuli diagnostiikkatyökalu, mitä katsottiin tuossa viime videolla, niin se on täällä. Niin minä luulen, että ton kanssa pystyy kyllä, niin kun, jos tarvii, niin sit nollailla sieltä se vanha akku ja tarvittaessa sillä pystyy syöttämään vaikka uuden akkuun parametria tai jotakin, mutta ehkä saadaan se toimimaan. Mutta katsotaan, minä nappaan ton irti, niin katsotaan mitä tää auto sit sanoo, kun laitetaan uusi tilalle. Tännehän pystyisi vissiin jotenkin laittamaan virrat toisesta akusta, että se ei katkeisi ollenkaan tässä vaihoyhteydessä. Mutta en tiedä. Tuossa on muuten napaa sulanut. Siinä on joku vähän roiskinut tuossa tuohon napaan. Mutta ensin meidän pitää ottaa tuo maakaapeli irti tuolta. Nyt tuolla on miinuskaapeli irti ja katsoin, että tossa on tuo maajohto tulee tuohon ja sitten täällä sulakerasiassa, niin tossa on tuo virtajohto tulee tuohon, niin tähän olisi pystynyt helposti näihin laittamaan jatkuva virra toisesta akusta, mutta minä haluan nyt nähdä, että mitä tekeekö tämä auto jotakin kummallista, jos tästä ottaa nuo kaapelit vaan irti, niin tässä on joku tämmöinen lämpösuoja. No me puraa ton tosta ensin pois. En vettynyt edes kuvata irrotusta, kun se on yhtä synnytystä saada se noin ahtaasta paikasta ulos. Tuoltakin on tuo äänieeriste tuosta rintapellistä, niin se on ottanut tuolta vähän kipeätä, kun se on niin ahtaalla tuo akku tuolla. Mut joo, se lähti sieltä ja me ruuailin tän uuden paikalleen. Laitetaan navat ja sitten nuo kiinnikkeet ja ilmaputsarit takas paikalleen, niin katsotaan toimiiko tää vai menikö tää nyt tätä auto ihan sekaisin.
No niin, se olisi siellä. Pitäisi pestä tää konehuone. Alkaa olla aika pölyinen. Katsotaanhan sitten lähteekö tää auto käyntiin ja tarviiko täällä jotakin kuittailla tuolta noin sitten tuolla X-tuulilla. No niin, katsotaan mitä tää sanoo täällä. Laitetaan virrat päälle. Kello oli ainakin nollautunut siinä, että on siellä ollut, ei ole mitään varaparistoa tässä mittaristossa. Ei se ainakaan mitään valoja sytytellyt tuonne. Tehdään vielä skannaus tällä X-tuulilla, että onko sinne tullut kenties jotakin koodeja siitä. Ai niin joo, pitää tietysti laittaa sytytysvirrat päälle. Hölmö mie. Nyt se ilmeisesti sai yhteyden autoon, kun se piippasi. Joo. Oikea auto löytyi. Tehdään täydellinen järjestelmädiagnoosi. Mä en ole tätä kokeillut koskaan. Eikö hetkinen. Eihän tää ole nimenomaan täydellinen. Tästähän voi valita, että mitä se tekee. Mutta sitten automaattiskannaus. Tää myös tuntuu, että tässä tuo suomennuksessa, niin siinä olisi pikkusen toivomisen varaa. Mitäs täällä on? Täällä on nämä samat polttoainekisko paine alhainen tuolikuvaihoissa polttoainesuodattimme siitä tuli ja sitten siellä on ollut ongelmia tuossa EGR-venttiilissä, mikä nyt ei yllätä yhtään joskus. Ja sitten ei tänne tullut tuosta akuvaihosta, niin ei tullut mitään koodeja. Ne voisi periaatteessa nollata nämä pois täältä. Minkä takia nuo meni harmaaksi? Ahaa, pitääkö nämä nollata yksi kerralla? Nyt se rupesi uudestaan etsiä vikoja tuolta jarrujärjestelmästä. Niin joo, täältä saa sitten vielä vähän tarkemmin niinku tuolta noita tietoja. Mutta nyt siellä ei ole kyllä muistissa mitään koodeja. Joo, tämän verran vanhasta 12 malli Volkkarista niin voi näköjään ton akun vaihtaa. Tässä on start-stop-toiminto ja AGM-akku ja kanväyläauto, mutta ton voi näköjään vaihtaa ihan vaan tosta sen kun vaan nykäisee vanha akku irti ja uusi paikalleen ja se on sillä hyvä. Ei tarvinnut mitään sen kummempaa niinku sopeuttaa tai poistaa mitään vikakoodeja tuolta, että se toimii ihan suoraan noin. No, ei tullut actionia tässä videossa nyt tällä kertaa, mutta kiitos kuitenkin kun kattelit. Ja tuossa videokuvauskentässä on linkki tähän X-tuuliin, niin tää on monessa hommassa kyllä hyvä, että täällä on nämä erikoistoiminnotkin, niin täällä pystyy ton huoltovälin nollaamaan, kaasuläpää sopeuttaa, sitten siellä on joku tommonen akku nollaushommeli, ohjauskulma anturit voi kalibroida, sähköisen käsijarrun, APS-jarrujen ilmauksen, sitten on näitä asentotunnistimia, DPF-regenerointia, EGR-venttiilin uudelleen oppimista, ajovalojen säätö, ikkunoja. Täällä pystyy tekemään niinku kaiken, mitä niinku perusjantteri nyt voi kotitallissa tarvita. Niin siinä on alennuskoodi kanssa, Mottimatti alekoodilla, niin saa 10 pinnaa pois tuosta laitteen hinnasta. Käykää tilailemassa näitä, hyvä laite. Mutta kiitos kun kattelit ja palaillaan seuraavilla videoilla sitten taas asiaa. Morjes!